sauna open air. Tampereen Hakametsän parkkialueella 7-9. heinäkuuta. Tulikuumille lauteille nousevat Five Finger Death Punch, In Flames, Bullet for My Valentine ja monet muut. Katso koko ohjelma ja osta liput osoitteesta saunaopenair.fi. Mä oon niin vanha jätkä, että sitä on tietysti kuullut vähän monenlaista, mutta se, lasketaanko Rat tai Mötley Crüe metalliksi? No joo, se ei nyt ehkä liity tähän. Ehkä semmoinen käänteen tekevä kuitenkin minun ikäluokassa on ollut se Metallica. Se oli sitä hard rockin kuuntelua, etsittiin vielä niitä. Väyliä, niin sanotusti, mutta kyllä se Ride the Lightning oli ensimmäinen semmoinen oikeastaan varsinainen albumi, mikä teki sitten käänteen niin kuin ainakin tuossa omassa esiintymisessä ja se niin kuin kolahti. Metallicaahan ei saisi käyttää, mutta tämä on vaan niin kuin totuus. Niin kuin sanoin, tämä on pitkä tarinahan tämä on, että kyllä se kuitenkin ehkä siellä niin kuin toi Trash-aikakausi tuli elettyä. Mä oon ollut silloin just sen joku 15, että se kyllä niin kuin kolahti ja siellä oli varmasti elementtejä siihen. Mutta sitten kun aloin itse louhia aikoinaan noissa niin kuin death metal-projekteissa, niin kyllä niin kuin ehkä joku Paradise Lost on varmaan semmoinen, mikä on niin kuin tehnyt semmoisen todellisen vaikutuksen. Niin kuin jos puhutaan niin kuin örinästä, niin sieltä se lähtee. Nyt älä kysy vuosi lukuja, mutta veikkaisin siellä 9 jotakin. Hyvin 90-luvun alkupuolta. Vielä metallikaakin raskaampi metalli. Kyllähän se, niin kuin se brutaalius siinä ja periaatteessa ne Metallica Anthrax-hommatkin, niin ne oli vielä ihan laulettavissa, mutta sitten kun mentiin tuohon Losti-osastoon, Napalm Death-osastoon, niin siinä piti jo vähän ruveta sitten opettelemaan, että miten nämä hommat tehdään. Että mä sanoisin, että siellä se kolahdus tapahtui sitten loppujen lopuksi. Soittaminen alkoi siitä, että mä olen ollut varmaan joku 13 vanha. Se on ollut 8-7 jotain tällaista. Et silloin on just saanut noin, niin kuin mun mielestä, olisiko Master of Puppets taisi tulla 86, kun se tuli. Ja silloinhan niin kuin metallimusiikkikaan se ei niin kuin välittömästi tullut Suomen maan kamaralle, että se on saattoi olla jonkun vuoden Jenkeissä jossain Ruotsissa ja sitten saattoi albumeita, että niitä tuli niinku vuosia sen jälkeen, että ne oli niinku uusia juttuja meille. Mutta se oli jännä aika. Mä just jollekin puhuin, että tavallaan metallimusa ei soitettu radiossa, piti tilata jostain HTP:ltä albumit, tilattiin niinku kansikuvien perusteella. Ostit jonkun Celtic Frostin, vittu miten siisti, että tässä on sarvia ja kalloja ja tämän täytyy olla kova. Ja sit vaan niinku joka kuukausi, kun laittoi viikkorahansa noihin hommiin, niin sit aina löytyi jotain uutta. Ja se oli oikeesti uutta, että et, niin kuin musiikissa tänä päivänä niin aika vaikea keksiä sellaisia uusia kuvioita, mutta se oli kaikki uutta ja kyllä se kiehto. Ja kyllä siitä niin kuin välittömästi sitten meitä oli koulukavereita muutama siinä ja laitettiin ensimmäinen tämmöinen death metal orkesteri varmaan siinä joskus 89 Pestilence Angel nimeltään ja ehdottomasti niin kuin oli se agenda, että tätä pitää päästä tekemään. Tämä on niin kuin ihan vitun kova juttu. Joo, varmasti. Ja ääni lähtee vieläkin, että se on niinku all out. Eihän siinä niinku mitään tekniikkaa ollut. Ja voit nyt vaan kuvitella, kun tommonen 15 vanha jätkä koittaa jotain tehdä, niin eihän se nyt alkuun. Mutta me oltiin tosi ahkeria. Meillä oli Juvalta, mistä olen kotoisin, niin
Meillä oli niin harvinaislaatuisen hyvä tilaisuus päästä treenaamaan. Että siellä kunta tuki nuoria sillä tavalla, että meillä oli ihan oma Juvarock-yhdistys. Siellä oli treenikämpät, siellä oli treenikamat, kitarat, rummut, systeemit. Sinne saattoi kuka tahansa, joka kirjautui jäseneksi, niin pääsi soittelemaan. Ja siellä oli sitten bändejä tietysti niin kuin laidasta laitaan. Että siellä oli hard rockia ja oli heviä ja ties mitä. Ja kyllä siellä niin kuin tuli kaikki käytännössä vapaa-aika käytettyä. Ja kyllä mä niin kuin väittäisin, että kyllä me oltiin hyvin nopeasti itse asiassa hyvin taitavia noissa hommissa. Että me treenattiin jumalauta tuntikausia päivittäin ja vieläkin on jotain C-kassuilla niitä vanhoja demoja, niin yllättävän kelvollisen kuulosia. ei, no regrets, en häpeä. Kyllä meillä niinku oli se, että pian kyllä niinku pyrittiin tuottaa sitä omaa musiikkia. Saattoi olla, että sitten vedettiin jotain Ride the Lightningia coverina tai jotain tällaista, että niitä sitten saattoi olla setissä biisi pari, mutta kyllä me tehtiin niinku omaa musaa ihan alusta alkaen. Tietysti manereita ja tyylejä sitten opeteltiin kukin omilta idoleiltaan ja niitä tuotiin sitten yhteen. Että aika pitkä ura takana voisi sanoa, mutta paljon julkaisematonta materiaalia. Et eihän meillä sitten oikeastaan, niin kuin ensimmäiset julkaisuthan tulee vasta siellä ennen vuotta 2000 on sitten nämä natsipaskahommat ja muut systeemit. Natsipaskastakin mainittakoon se, että se oli kuitenkin tämmöinen niin kuin heavy-äijien, metalli-äijien, se oli tämmöinen niin kuin rentoutumiskerho oikeastaan alun perin, että kaikilla oli omat bändiprojektit, kuka teki metallia, me tehtiin grindia, death metallia, siellä saattoi olla sitten jotain hard rock äijä, ja sitten vaan lyöttäydyttiin yhteen, kun ketkä vielä, että into riitti, että soitetaan vielä omien projekteja ulkopuolella, ja sieltä lähti sitten ne hommat. No joo, kyllähän se tuossa niin kuin louhimisessa, niin kyllähän se lost ja se on edelleen niin kuin se on, ja varmaan tuo omakin louhiminen, niin jos sitä tarkkaan kuuntelee, niin siinä on kyllä, ja nimenomaan puhun niin kuin alkupään lostista, niin siitä ja sitten kun on tehnyt kaikenlaista, että sitten tuommoinen puhtaampi laulu, niin Glenn Danzighan on mun niin kuin semmoinen, mitä mä voisin sanoa, että idolisoin silloin ja idolisoin vielä edelleenkin. Että se on kova jätkä laulamaan, helvetin hyvä tulkinta ja mä itse niin kuin pidän sitä tulkintaa tosi tärkeänä. Että se nuotti ei ole niinkään tärkeä, mutta se fiilis ja se tulkinta, että millä tavalla sä sen teet, niin silloin niin kuin mun mielestä merkitystä. Otetaan suikka. Joo, no äiti on taiteilija. Hänelle se oli niin kuin helppo homma, mutta muistan aikoinaan, kun isälle sitten näitä demonauhoja tietysti soiteltiin ylpeänä, että tällaista on poika tehnyt. Ja eihän siitä niin kuin hänen Beatle-fanin niin kuin perspektiivistä kauheasti saanut niin kuin selvää siitä hommasta, että se kommentti oli jotenkin suurin piirtein näin, että eikö nyt mitään muuta. No mä en syö ennen keikkaa, että se on niin kuin se rule number one, että periaatteessa meininki on niin kuin ennen nyrkkeilymatsia, että porkkana ja lasi vettä. Semmoinen vähintään 4, mielellään 6 tuntia niin kuin ennen keikkaa, niin että vatsa on tyhjä. Muuten se tulee niin kuin tuonne lavalle se vatsan sisältö, ja sitähän ei halua kukaan että ei sillä tavalla. Pikkusen olutta ja sitten muutama tiukka tuossa ennen lavalle astumista, niin se on oikein hyvä resepti. Toiminut viimeiset 30 vuotta. Niin, no jos ajattelee nyt tätä reissua vaikka tänne Vaasaan, niin tuossa 5 tuntia paskajauhamista, niin
menneen ääneavauksesta, että se, mutta joo, siis kyllä mä vähän sitä tuossa availen, että pikkusen skaaloja läpi, mutta ei mitään sen ihmeellisempää, ei ole mitään salaista reseptiä, jonka voisin tässä nyt teille kertoa, tai vaikka olisikin, niin en kertoisi. No me on kyllä kompastuttu omalla uralla ihan jokaiseen kiveen, mitä tuolta löytää, että oikeastaan niin kuin ehkä paras resepti on se, että ole sitkeä, ole ihan vitun sitkeä, älä luovuta koskaan. Se on niin kuin se homman nimi, että päätä seinään ja ehkä siitä sitten joskus palkitaan.